Timo Soini nousee tänne lavalle ja sitä hänen seurassaan sitten toinen varapuheenjohtajamme Hanna Mäntylä. Näin sitten Hanna ja sitten Timo. Hienoa. Näin me saamme päällikön paikalle ja nyt Hanna saa tässä puheenvuoron. On hyvä, Hanna. No niin, kiitoksia Matti tosiaan. Oikein hyvää päivää. Tässä olette kuullut tänään varmasti jo useita hienoja puheenvuoroja. Meillä on hieno perussuomalainen ehdokasjoukko esittäytymässä. Meillä on erittäin tärkeitä hyviä teemoja. Jokaisella ehkä hiukan eri painotuksia, mutta pyydän lavalle. Kuunnelkaa tarkkaan tämä viesti, minkä Timo tulee teille kertomaan. Ja muistakaa äänestää. Kiitos. Kiitos Hanna ja kiitos teille Lapin ihmisille kutsusta saapua tänne, että mä oon nyt lähdössä 2 päivän kiertueelle, että tää on jo iltapäivää, mutta tänään ollaan täällä Rovaniemellä, sitten Pellossa, Ylitorniossa, Suomessa, Kemissä ja Torniossa.